Moro. Heipsan. Hei. Kuka sieltä tulee? Tuisku Antti. Terve. Minä olen Tuisku Antti. Täältä Rovaniemeltä 19-vuotias ja Lappia edustetta. Raatiritiralla. Hei, tuo meni aika hyvin. Ja siitä lähdetään. Ei kun tsemppiä. Kiitos. Ja ytyä. Kiitos. Tässä on minun koti. Tuota, niin tätä on ihan pakka näyttää. Kaveritoitaan tuota, niin Bulgariasta tuliaiseksi. Tää on vähän tämmönen tsoukkihommeli. Teitti tuolla siellä semmoseen idol kaulakoruja. Tuossa on minun oma tekemä tauluja. On Shakira ja Kristiina ja Craig Davidia ja Britney on ihan ehdoton. Täällä on sitten keittiö. Niin kuin näkyy, niin täällä ei näiden valojen lisäksi paljon oo, että tuota niin lähinnä tämmöisellä opiskelijan ruualla pötkitään eteenpäin. Tätä paitaa me ehkä eniten pidät. Sitä aina vähän jo menoksi. No, tanssi on sitten semmonen, että tuota, meillä on semmonen oma poppoa, mihin me on liittynyt tuota, niin kuin jälkikättä. Että siinä on minä ja 5 tyttöä. Että se on semmoinen vapaamuotoinen harrastus meille kaikille, mistä me ei olla jaksettu repiä mitään ressiä, mutta tuota, niin sillä periaatteella, että kunhan kaikilla on hauskaa olla. Cause I saw with my own eyes spreading those lies and well I don't wanna live my life. Too many sleepless nights, not mentioning the fights. I'm sorry to say, lady, I'm walking away from the troubles in my life. I'm walking away. Oh, the find a better day. Kiitos. Kiitos, Antti. Nanna. Vitsit. Sulla ei ole mikään hirveä persoonallinen ääni, mikä tekisi muhun lähtemätöntä vaikutusta, mutta mun mielestä sä vedit on kyllä hyvin. Sitä? Siis ihan popparioloinen jäbä. Vähän tolle tylsä soundi, mutta tuota, olisikohan siinä jotain tehtävissä? Kyllä varmaan. Hauskan näköinen kaveri. Niin kuin voisi olla jo tuollainen niin kuin äidelle ja tyttärellekin jotain diggaltavaa. Että tota niin aika positiivisella mielellä. Mikä tota noin, niin hienointa, että sä oot oikeasti vähän sitä, mitä me ollaan etsimässä. Sä oot nuori ja sulla on selvästi lahja. Se oli hieno se alaspäin niekautus, niin missä oli. Päästiin sinne matalampaan. Mä halusin kuulla sitä matalaa soundia vielä lisää joskus. Jarrutusjäljet oli kunnossa. Jarrutusjäljet oli tällä kertaa kunnossa. Siellä ei ollut pelkästään keltaista ja ruskeata jälkeen. Niin, aivan. Mites tota, jatkoa vai Jone? Kyllä. Ehdottomasti. Ihan ehdottomasti. Tervetuloa Savoy Teatteriin. Yeah. Kiitos Antti. Kiitos Antti.